I hurt myself. I hurt myself today. Okei, ei kai tässä muuta. Te olette valmiina. Joo. Joo, mulla on automaatti, mulla on machine valmiina. Kaikki mikä tulee, niin saa. Okei, mä vetän sen valmiina. Box. Oliko se siinä? Saiks Miina kaikki? Kuoliko se kaikki tuohon? Oh god! Mihin? Iso shooteri, iso shooteri. Siellä oli vielä. Kaksi. Käyttäkää seiniä. Shit. Varokaa vaan, että tää on mut toisiaan niska. Ne vaan. Okei, Miina's Minds were very effective, saatana. Minds good, yes.